es vai kultus su moi sessa mai semassa on heiko ja berkyviä kuvia kaikki erittäin ohi meneviä minusta tuntuu että huomattava lekyvylle on olemassa jokin pieni yhtyvä perusta on siis vain yleinen käsitys sitä että siellä on ehkä jonkinlaista perintöä lukemisen alussa on hyvä käydä kortit nopeasti läpi jotta mieli saa yleisen vaikutelman aiheesta oli yleinen käsitys siitä että suuren osan vaurauden on oltava olemassa tässä itsensä osassa huolimatta erittäin korkean kunnianosoituksen houkotuksista pidettiin kuitenkin käsi sammutta kartioon siellä on omituisia ja uhkaavia ääniä ja yleiskuva on että tämä on sekailu jossa yliluonnolliset ja paha hamo ei vähennä paljon yleisvaikutelmaa jos annettu tulkinta on ristiridassa ihmisen yleisen mielikuvan kanssa älä kuuntele tämä voi olla tai olla liian kaukana mutta aiheessa jossa tarkkuus on mahdotonta riittää olla tyytyväinen kirjan yleisin vaikutelmaan tulosten perusteella koska valo kasselu silmät säilyttävä kuvan sitä toinen aistillinen vaikutelma jonka saamme on tunne muiden fysisestä ja voimme ymmärtää erillen hänen yleistä tunnetilaa, energiatasoa ja voimantasoa.